Joo, hyvää aamupäivää munkin puolesta ja kiitos siitä, että sain tulla puhumaan tähän seminaariin, kertomaan tämmöistä tutkimuksesta. On hyvin pitkälti vielä työn alla, eli se on se ensimmäinen esitys sieltä. Okei, eli otsikkona on alkoholiteollisuuden loppaus mainosrajoituksia vastaan, ja tämä aika hyvin sopii tuohon edellisen esityksen jatkoksi. Tässä pohjana on tämmöinen selvitys, joka meidän tutkimusryhmä teki EHYT ry:lle, ja siitä ensimmäisiä tuloksia esiteltiin tuossa päihdepäivillä. Sen jälkeen tästä samasta aihepiiristä on valmistunut pari gradua, joista nyt lähinnä on tutustunut tuohon Emilia Laineen graduun sitten tätä esitystä tehdessäni. Ja tämä on tosiaan keskeneräinen hanke, ja alkoholitutkimussäätiö antoi meille pienen apurahan, että toivottavasti sen turvin me saadaan nyt sitten tästä jotain oikeasti julkaistuakin. Me ollaan tähän mennessä haastateltu 9 avainhenkilöä, sitten me ollaan käyty läpi tämmöistä media-aineistoa, ja sitten hyödynnetty myös erilaisia politiikka-asiakirjoja. Ja tausta on tietysti se, että alkoholiteollisuus markkinoi tuotetta, jolla on erilaisia negatiivisia seurauksia, ja alkoholimainonta tutkitusti vaikuttaa käytön aloittamiseen ja käyttäjien määrään. Ja se, mikä on tavallaan kiinnostava tässä yhteydessä, on se, että voidaan tehdä tämmöisiä rinnastuksia alkoholiteollisuuden ja tupakkateollisuuden välillä, koska molemmilla on tuotteet on vähän erilaisia, mutta kuitenkin niissä on samoja yhteisiä piirteitä. Ja tupakkateollisuudesta me tiedetään todella paljon sen takia, että Yhdysvalloissa on käyty näitä oikeudenkäyntejä, jonka seurauksena on sitten tullut miljoonia sivuja näitä sisäisiä asiakirjoja julkiseksi, ja niiden pohjalta on tehty sitten hyvinkin paljon tutkimuksia, yhteensä 850 vertaisarvioitua artikkelia, että voi sanoa, että se on lähes täydellisesti läpivalaistu tai yksi teollisuuden ala. Sen sijaan alkoholiteollisuudesta, sen toiminnasta on lähinnä tämmöisiä yksittäisiä case-tutkimuksia olemassa, mutta on kuitenkin yhtenäisiä, siis tupakkateollisuudessa on myös tärkeää ottaa huomioon se, että on olemassa maailman ainoa kansainvälinen terveyssopimus, Framework Convention on Tobacco Control, ja meillä on myös aika pitkälle menevä Euroopan uusi tupakkadirektiivi. Sen saa vastaavaa sääntelyä, ei ainakaan kansainvälisellä tasolla ole alkoholiin liittyen, mutta myös on samantyyppisiä näkemyksiä siitä, että mikä teollisuuden rooli tulisi olla alkoholipolitiikassa. Esimerkiksi WHO:n pääjohtaja on todennut, että alkoholiteollisuudelle ei tulisi olla minkäänlaista roolia alkoholipoliittisessa päätöksenteossa, ja alkoholipolitiikkaa tulisi suojella kaupallisten intressien vaikutukselta. Tänä syksynä ilmestyi tämmöinen kirjallisuuskatsaus, jossa oli ryhmä Bathin yliopiston tutkijoita, jotka on aikaisemmin tutkinut tupakkateollisuutta, ja he kävi läpi sitä, että millä tavoin tutkimuksen perusteella voidaan sanoa, että alkoholiteollisuus on vaikuttanut markkinointirajoituksiin, ja he löysivät 5 tämmöistä keskeistä strategiaa, jossa teollisuus ensinnäkin korosti omaa vastuullisuutta ja itsesääntelyä, ja pyrkii osoittamaan, että tämmöiset pakottavat rajoitukset olisivat tehottomia, ja tärkeintä on se, mitä yksilöt tekee. Ja sitten yritysten yhteiskuntavastuu tuli esille, tutkimustiedon manipulointi, ja tämmöisten tehottomien vapaaehtoisten rajoitusten ja pakottamattomien aloitteiden korostaminen. Siis nämä on tutkitusti tehottomia, mutta teollisuus haluaa kuitenkin korostaa näiden roolia. Keskeinen kysymys myös tässä alkoholimainonnossa on tämä mielikuvamainonta, johon tuo äskeinen esitys hyvin johdatteli. Alkoholipolitiikassa pyritään suojelemaan nuoria, mutta samanaikaisesti nuoret on kuitenkin tärkeä kohderyhmä ja tulevaisuuden kuluttajaryhmä. Ja just niin kuin äsken nähtiin, niin mielikuvamainonta on tärkeää, koska siinä alkoholi liitetään tähän hauskuuteen, seksikkyyteen, sosiaaliseen kanssakäymiseen, ja huumori on keskeinen mainontakeino. No, lobbauksen määrittelystä, että siinä kysymys on se, että siitä, että miten yritykset muokkaa omaa toimintaympäristöä, ei ainoastaan pyri ennakoimaan sitä, vaan pyrkii aktiivisesti vaikuttamaan siihen ja muuttamaan sitä omien strategioidensa mukaiseksi.
Tässä alkoholimainontarajoituksissa Suomessa niin semmoinen kansainvälinen tausta tulee siitä, että Ranskassa jo vuonna 1991 tuli laki, jossa oli lähes täydellinen mainontakielto ja myös tämä mielikuvamainonnan kielto, missä on tavallaan tämmöinen positiivilista, että sanotaan, että mikä on sallittua eikä se, mikä on kiellettyä. Kun taas, niin kuin tuossa äskeisessä esityksessä, niin tämä EU-direktiivi lähtee myös tästä negatiivilistasta, että siellä sanotaan tiettyjä asioita, jota ei saa mainostaa. Ja tämä on ollut hyvin tehokas ja kansainvälinen alkoholiteollisuus pelkää, että tämä Ranskan esimerkki leviää. Ja se oli jo leviämässä Liettua, jossa oikeastaan oli tehty päätös tästä mainonnan täyskielosta, mutta sitten tuli tämmöinen kova alkoholiteollisuuden painostus, myös missä oli iso rooli kansainvälisellä alkoholiteollisuudella, ja sitten tämä peruttiin. Suomessa tämä keskustelu mainosrajoituksista, sehän liittyi siihen, että meille ensin tuli nämä valtavat alkoholihaitat, sen jälkeen kun alkoholiveroa oli alennettu, sitten tuli ministerityöryhmä, joka pohti, että mitä voitaisiin asian eteen tehdä, ja sitten vähän ehkä vahingossakin meillä hyväksyttiinkin laki varoitusmerkinnöistä, ja sitten ennen kuin se ehti tulla voimaan, niin se peruttiin. Ja sitten oli myös tämmöinen mainontatyöryhmä, jossa aika poikkeuksellisesti oli alkoholiteollisuus mukana, ja yllätyksellisesti se ei sitten esittänyt mitään isoja muutoksia. Mutta sitten asia tuli uudestaan vireille, kun rikoslakia uudistettiin ja kaikki rikoksiin liittyvät asiat tuli siirtää rikoslakiin. Ja siinä yhteydessä tuli esille myös nämä alkoholin mainontarikokset ja sitten tuli STM-työryhmä selvittämään alkoholin mainontaa. Ja tässä työryhmässä oli myös teollisuus mukana ja silloin tämä työryhmä joutui äänestämään ja siinä tämä teollisuuden kanta voitti. Mutta samaan aikaan sitten eduskunnasta tapahtui ja enemmistö kansanedustajista allekirjoitti lakialoitteen mielikuvamainonnan kiellosta. Ja tämä alkoholimainonnan rajoittaminen tuli sitten Kataisen hallituksen ohjelmaa. Ja sitten oli kaksi tämmöistä ministeri Risikon asettamaa epävirallista asiantuntijaryhmää, joka esitti kahta erilaista mallia mielikuvamainonnan kieltämiseksi. Ja niistä oli sitten lausuntokierrokset 12 ja 13. Ja terveysrintama kannatti tietysti näitä rajoituksia ja teollisuus vastusti ja mukaan lukien, että tähän teollisuuden rintamassa oli myös muun muassa Jääkiekkoliitto. Ja sitten keväällä 2013 sosiaalipoliittinen ministerivaliokunta poisti tämän mielikuvamainonnan kiellon tästä esityksestä ja lopulta tässä uudessa laissa on kielletty ulkomainonta ja sosiaalisen median alkoholimainonta. Tämän meidän selvityksen tai alustavan tutkimuksen perusteella niin on ehkä 5 tämmöistä keskeistä vaikuttamiskeinoa, joita alkoholiteollisuus käytti. Ja niistä kaikkein tärkein on ollut tämä Panimo-liiton rooli. Toinen tämmöinen keskeinen asia on ollut mediakeskustelu ja siihen vaikuttaminen. Sitten myös erilaiset kampanjat, sosiaalinen media ja sitten selvitykset. Panimo-liiton toiminnasta siinä tapahtui tämmöinen hyvin voimakas muutos vuonna 2005, kun Helsingin kokoomuksen entinen toiminnanjohtaja Timo Jaatinen tuli Panimoliittoon ja aloitti tämmöisen hyvin aggressiivisen lobbaustoiminnan. Ja sitten hänen jälkeensä tuli myös kokoomustaustainen henkilö Tero Kallio, joka oli ollut aikaisemmin kokoomuksen eduskuntaryhmän pääsihteeri. Ja sitten hänen lyhyen kautensa jälkeen tuli Elina Ussa, siis, joka edelleen jatkaa Panimoliiton toiminnanjohtajana ja hänellä oli myös vahva kokoomustausta. Ja ilmeisesti näiden kokoomuskontaktien ansiosta niin Panimoliitto pystyi murtamaan tämän aikaisemman tradition siitä, että teollisuus ei osallistu alkoholipolitiikan valmisteluun ja Panimoliitto pääsi mukaan ja myös muut alkoholiteollisuutta edustavat tahot 3 keskeiseen työryhmään. Ja antoi myös lausuntoja ja ilmeisesti tämän lobbauksen vaikutuksesta tuli myös ihan aitoja muutoksia sitten tuohon
Itse asiassa tässä se olikin. Joo, eli tässä on tämmöinen yksi luonnos, joka oli ollut tästä alkoholirajoituksista, niin siinä todettiin ensin näin, että esityksen tärkein tavoite on siitä rajoittaa mieto alkoholijuomien mainontaa siten, että lapset nuoret altistuvat alkoholimainonnalle nykyistä vähemmän, koska havaitun mainonnan määrään pätee annos vastesuhde vähäisempi altistuminen alkoholimainon voittaisi omalta osaltaan lasten ja nuorten vähäisempään alkoholin käyttöön. Eli näin ajateltiin, että kirjoitetaan. Ja se, mitä sitten päädyttiin kirjoittamaan, niin olikin sitten näin. Että vaikka lapsia ja nuoria voitaisiin ilmeisesti suojella tehokkaammin kieltämällä myös mietojen alkoholijuomien mainonta kokonaan, viestinnällisen mainonnan sallimista voidaan perustella sekä alkoholijuomien valmistajien ja myyjien että kuluttajien tarpeiden kannalta. Eli aika iso muutos tapahtuu tuossa lausuntovaihdeessa. No, mediakeskustelussa on näkynyt vahvasti Panimoliiton ääni, mutta myös sitten tämän alkoholiteollisuuden tietynlainen tuki, rengas, johon on kuulunut muun muassa Viestinnän keskusliitto, Markkinointiviestinnän toimistojen liitto sekä ulkomainontaa harjoittama JC Deux. Ja teollisuutta myötäileviä argumentteja on myös esittänyt kaksi Aalto-yliopiston markkinoinnin professoria, jotka esitti näitä argumentteja ennen kuin heidän oma tutkimuskatsauksensa oli missään vertaisarvioitu ja julkaistu. En ehtinyt nyt selvittää, onko se tähän mennessä jo julkaistu. Ehkä joku yleisöstäkin tietää, mikä on asian tila. Mutta ainakin silloin, kun tämä keskustelu oli käynnissä, niin sitä ei oltu julkaistu. Sitten oli myös tämmöisiä näyttäviä kampanjoita, jotka tavallaan pyrki näitä antamaan sitä kuvaan, että yksilön vastuu on keskeisempi, että yksilön vastuu on tärkeämpi kuin tämmöiset mainosrajoitukset. Panimoliitolla oli muun muassa tämmöinen kuin kännissä olet ääliö valistuskampanja, ja sitten oli tämmöinen, tällä ulkomainen taholla oli tämmöinen joisitko vähemmän kampanja. Sitten aika poikkeuksellisesti SOSTEn jäsenjärjestö Vanhempainliitto otti rahoitusta Hartwallilta ja myös tältä JC Deuxilta, käynnisti tämmöisen hyvin laajan kotirintamaviestintäkampanjan, jossa oli sama viesti, että se on nimenomaan vanhemmat, jotka on keskeisessä osassa, ja tavallaan annettiin sitä mielikuvaa, että sääntelyllä on vähemmän vaikutusta. Kaiku Helsingin viestintätoimisto toteutti tämmöisen kielletty maailmakampanjan, joka liittyi tähän norminpurkutalkoisiin, ja tämä alkoholimainonta on ollut koko ajan yksi tämmöinen esimerkki tästä niin sanotusta norminpurkutalkoista on pyritty osoittamaan, että kuinka tavallaan älyttömiä nämä mainontarajoitukset on. Ja ehkä muistatte muun muassa tämmöisen viskikeitin, joka tässä oli vähän aikaa sitten. Panimoliitolla oli yhdessä tämmöisen eurooppalaisen kattojärjestön Brewers of Europein kanssa myös tämmöinen Love Beer-kampanja. Ja uusi tämmöinen alue lobbaukselle on sosiaalinen media. Me haastateltiin Elina Ussaa tähän meidän selvitykseen. Hän totesi siinä tai myös auliisti, että aktiivisuus somessa on tärkeä osa hänen työnkuvaansa. Ja Panimoliitto on ollut hyvin aktiivinen, erityisesti Twitterissä, mutta myös sitten Facebookissa ja muissa somepalveluissa. Ja muun muassa tätä kautta on sitten näitä Aspern ja Tikkasen argumentteja pystytty jakamaan. Me ei pystytty osoittamaan, tai ehkä sillä ei olekaan mitään osoitusta, että tässä näiden kahden markkinointiprofessorien taustalla olisi ollut mitään alkoholiteollisuuden rahoitusta, mutta sitten tämmöinen viestintätoimisto on julkaissut tämmöisiä hiljaisia raportteja, jotka on ikään kuin tavallaan tutkimuksia, mutta niitä kutsutaan, että ne on journalistisia raportteja, mutta se on sellainen ikään kuin, millä saadaan julkisuudessa joku tietty viesti läpi. Ja Panimoliitto on tilannut ainakin 6 tämmöistä hiljaista raporttia. Ja yksi oli tämmöinen nimeltä Murtuneet myytit, kuinka alkoholivalistus voisi todella toimia. Siinä oli haastateltu useita henkilöitä, muun muassa sitten Henrikki Tikkasta, ja tätä käytettiin tässä mediakeskustelussa. Yhteenvetona voi sanoa, että lobbaus oli todella tuloksekasta siinä mielessä, että nämä alkoholimainonnan rajoitukset lykkääntyi ja tämä mielikuvamainonnan kielto torjuttiin. Ja Suomesta ei tullut tämmöistä alkoholiteollisuutta uhkaavaa esimerkkimaata, josta sitten olisi voinut levitä tämmöinen laajempi alkoholimainonnan rajoittaminen.
Ja tämähän on tavallaan juuri se kysymys, että jos jossakin pienessäkin maassa tapahtuu joku semmoinen lainsäädännöllinen muutos, joka laajetessa uhkaa koko teollisuutta, niin silloin siinä yhdistetään voimia. Ja se, mikä tässä näyttäisi olevan kaikkein keskeisintä tässä alkoholiteollisuuden tehokkaassa lobbauksessa tai lobbauksen tehokkuudessa oli se, että oli hyvin vahvat nämä kokoomusyhteydet ja ne tuntui ulottuvan myös esimerkiksi tänne jääkiekkoliittoon, joka toimii aika tavalla muutoin kuin esimerkiksi sitten SLU, jonka kanta on ollut koko ajan negatiivinen suhteessa alkoholiin ja alkoholimainontaan. Ja lausunnot ja kampanjat oli myös tärkeitä, koska niillä pystyttiin muokkaamaan tätä mielipideilmastoa. Ja samoja keinoja käytettiin kuin tupakkateollisuudessa. Argumentointitapa on hyvin samanlainen, eli korostetaan yksilön vastuuta, vapaaehtoisia rajoituksia ja sillä tavalla pyritään estämään tämmöistä tiukkaa lainsäädäntöä. Ja tämä keissi myös osoittaa sen, tai se intensiivisyys, jolla lobattiin tätä pienen Suomen mielikuvan mainontakielto aloitetta vastaan, niin osoittaa sen, että pieni markkina-alue voi olla todella tärkeä kansainväliselle teollisuudelle silloin, kun on pelko siitä, että täällä tehtävä edistyksellinen lakimuutos voisi sitten levitä isommillekin markkina-alueelle. Tässä lyhykäisyydessä tarinani. Kiitos mielenkiinnosta. Kiitos paljon. Taas on itselläkin monta kysymystä mielessä, mutta annan taas yleisölle puheenvuoro. Tärkeä ja lyhyt asia. Kyllä. Kiitos erinomaisesta esityksestä. Tunnetko tämän henkilön, jota siteraatit paljon, tämä Emilia Lainen erinomaista gradua? No siis olen tutustunut tähän graduun, mutta... Minä haluan esitellä hänet Emilia Lainen Raittiön ystävistä. Ole hyvä, nouse seisomaan. Okei. Heikki itse asiassa jopa pikkusen alitti oman aikansa, joten voidaan ottaa toinenkin kysymys tai kommentti sieltä. Ole hyvä. Joo, Marianne Korpia Porvoon, ehkäisevä päihdetyö, toimin myös poliitikkona kaupungissa. Ja olisin kysynyt nyt sitä tulevaisuuden näkökulmaa sitten siihen, että jos nämä kansalliset aarteet nyt pilkotaan osiin, eli myydään, niin millä tavalla näet sen mahdollisuuden jatkossa vaikuttaa tähän mainontaan ja sitä kautta niin kuin tähän ehkäisevään työhön? Mä oon ymmärtänyt, että tämä on nyt tosi tärkeää, miten tämä Anun esittämä tutkimus otetaan vastaan EU:ssa ja mitä tälle tapahtuu tälle audiovisuaalisen mainonnan direktiiville. Mä en tiedä, sä ehkä Anu osaisit vastata ja valistaa laajemmin siltä, että se voisi avata semmoisen mahdollisuuden sitten laajemminkin EU-tasolla puuttua tähän alkoholimainontaan. Et meillä on kuitenkin suhteellisen rohkaiseva esimerkki on tämä tupakkadirektiivi, jossa oli erittäin kova lobbaus ja toki siinä saatiin viivästettyä muun muassa mentolisavukkeiden kieltoa 5 vuodella, mutta se on kuitenkin kansainvälisesti katsoen niin kuin erittäin edistyksellinen, että EU saattaa olla ihan merkittäväkin toimija tässä suhteessa, mutta se lähtee liikkeelle juuri tästä tämän direktiivin muutoksesta. Tai siitä, että mä en tiedä, mihin se teidän tutkimus johtaa, että onko tulos se, että käynnistetään tämä prosessi, jossa direktiiviä muutetaan, ja sehän on todella pitkä prosessi. Joo, vai halusit sä Anu sanoa jotain? Sano tähän, niin menee videollekin. Tässä EU-projektissa niin tämä raporttia nyt seuraavien kuukausien aikana esitellään eri tahoille, eli prosessi on vasta käynnistymässä. Alkoholiteollisuus sai sanoa sanottavansa kesken tämän tutkimuksen teon, ja kyllä niitä teollisuuden huomioita kyllä näkyy siinä raportin sisällössä ja nyt. Mutta tällä hetkellä ei tosiaan tiedetä, että mikä tuon raportin todellinen vaikutus sitten tulee myöhemmin olemaan. Olisin vielä vähän laajentanut sitä tähän vapaakauppaan. Eli millä tavalla näetkö sen uhkana tämän vapaakauppaneuvottelun sitten suhteessa tähän EU-direktiivin muotoutumiseen? Mä en tätä tunne niin hyvin. Varmaan ehkä
takana istuva henkilö osaa siihen vastata, mutta alkoholin osaltahan on tullut semmoinen, että tässä on ollut, tupakan osalta on tehty tiettyjä varaumia, että kansallisen tupakkapolitiikan mahdollisuudet on turvattu jossain määrin, mutta varmaan Margit Montonen osaa vastata tarkemmin tähän. Joo, mä oon Margit Montonen, työskentelen THL:ssä, mutta tässä joitakuita vuosia sitten niin olin muutaman vuoden lainassa EU:n komissiossa sillä osastolla, jossa hoidetaan alkoholiasioita. Tämän televisiodirektiivin alkoholimainonta säännöksillä on niin kuin kaksi vaihtoehtoista kohtaloa. Joko niitä kiristetään tai sitten ne pudotetaan sieltä kokonaan pois. Ja se on ihan 50-50, että kumpi tässä nyt sitten tapahtuu. Tämä lausuntomenettely mun käsittääkseni on käynnissä, jolle jo suorastaan loppunutkin tähän direktiivin uudistamiseen liittyen. Se lausuntokierros ei koskenut uutta direktiiviehdotusta, vaan muutoksen tarpeita. Ja sikäli kun siihen tulee jotain muutoksia, niin aloiteoikeus, esittämisoikeus on tietysti komissiolla. Ja komissio ei oma-aloitteisesti tule edistämään minkäännäköisiä alkoholimainonnan kiristämisehdotuksia sen takia, että aina silloin, kun tämmöisissä kansainvälisissä vapaakauppayhteyksissä niin tulee vastaan joku maa, joka yrittää kansallisella tasolla kiristää alkoholimainonnan rajoittamista, niin EU-komissio raivokkaasti vastustaa sitä. Eli jos EU:lta odotetaan jotain muutosta tähän tilanteeseen, niin silloin pitäisi kohdistaa painostusta toisaalta parlamenttiin, meidän omiin parlamentaarikkoihin siellä ja ehkä muidenkin maiden parlamentaarikkoihin ja toisaalta sitten kansallisiin hallituksiin, joilla on oma sanansa tässä EU-lainsäädäntöprosessissa. Suurkiitos sekä kommentaattoreille että Heikille. Siirrytään eteenpäin ja sanotaanko nyt kommenttina, että seminaarin aihe oli tutkimuksesta käytäntöön, niin siinä tuli käytännön vinkkejä vaikuttamista muun muassa poliitikkoihin, että vähän erityyppistä ehkä se vähän työtä kuin yleensä ajatellaan, mutta tärkeä osa sitä. Seuraavana